kalit kainaloon. Univeloissa aina on loistava pelaamista, chillia, relaamista, kelamista, meikä pistä hengen sulta riistää. Lestoi 3 aamuyöstä, palvelulla käy päivätyöstä. Nukkumatti, hei myönnä lainaa 3 KK maksuaikaa. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään.